Joo, tosiaan mun nimi on Samuli ja mä oon 27-vuotias ja golfia on tullut harrastettua yli 20 vuotta jo. Ja opetustausta on aika paljon junnujen puolelta ja sitten ehkä ollut paljon tekemisissä myöskin niin kuin kokeneiden opettajien kanssa. Heidän kanssa tehnyt yhteistyötä. Pelien puolelta niin on tullut pelattua Finnish Touria ja 4 vuotta Amerikassa golfjoukkueessa. Ja sieltä löytyy aika paljon sitä kilpailutaustaa. Ensinnäkin tärkeää on, että niin nuorilla on kuitenkin hauskaa, mukavaa, että pelien kautta haetaan sitä tekemistä, mutta myös että haetaan se valmius sinne kesälle. Et ei tarvitse lähteä niin kuin nollatilanteesta kesälle, että löydetään se oikea tekniikka ja rytmi siihen tekemiseen valmiiksi. Eli kaikki saa tulla kursseille, eli ihan sen mukaan minkälainen sitten opetettava on, niin katsotaan ne oikeat linjat ja mitä tehdään. Esim. Keskustellaan aluksi, mitä halutaan ehkä kesällä, jos on ihan aloittelija, niin voidaan aloittaa ihan perusasioista, mutta jos on vähän kokeneempi, niin keskustellaan, mitä halutaan ehkä ensi kesällä.